Opi elokuvan teosta. Kuuntele elokuvan tekijät podcast. Elokuvan tekijät podcast. Oikein paljon tervetuloa kuuntelemaan jälleen kerran elokuvan tekijät podcastia. Olemme jälleen Finkino elokuvateatterissa ja pääsemme taas kuuntelemaan ja oppimaan paremmilta. Kyllä, ja tänään tosiaan meillä on ilo ja kunnia ää, saada oikeastaan tämän kotimaisen elokuvakentän, jopa voidaan sanoa legendaarinen hahmo. Hän on Aalto-yliopiston elokuva- ja tv professori. Hän on, mitä itsekin olen sanonut, että tämä on kaikkein paras kotimainen elokuva. Häjyt, hän on käsikirjoittanut sen levottomat me 30 muistetaan varmasti hyvin, hyvin sekin elokuva. Tuuve, koira tekee housuja, kolme jussia, Helsinki-filmin toimitusjohtaja, hallituksen puheenjohtaja, yrittäjä, mitä kaikkea. Meillä on ilo kunnia Aleksi Bardi paikalla. Kiitos. Kiitos. aalto professuuri on jo päättynyt, mutta ei se mitään, se, sen aura jää tietenkin. <sum> Akateeminen aurasi hehkuu pitkälle. Kyllä. Eikä johdu pelkästään valastuksesta. Jes, no mutta tossa ehkä muutama ritirimpsun sanakin ja mitä kaikkea teet, mutta voisitko kertoa niin kuin omin sanon ihan oikeasti, että mitä kaikkea sä niin Alexi Mitä kaikkea mä teen? Ihmettelen sitä usein itsekin, että mit, mitä tuottaminen on, kun sehän tavallaan ei ole mitään. Jos ihminen on kuvaaja, niin se todennäköisesti käsittelee kameraa tai antaa ohjeita, miten kameraa käsitellään ja, ja tuottaja käsittelee vain muita ihmisiä. Joskus sanoja, numeroita ja niin edespäin, mutta johtaa prosesseja. Ja sen voi tehdä miljoonalla eri tavalla, joista mikään ei ole oikea tai väärä mun mielestä. Ää, niitä pitää arvioida sitten tarkoituksenmukaisuuden perusteella. Mutta mihin mun päivät menee? Kokouksiin, sähköposteihin, aivan liian vähän aikaa ja itsenäiseen työskentelyyn. Ja nyt mä puhun tuottamisesta. Käsikirjoittaminen on sitten toinen asia. Se on vähän konkreettisempaa siinä se on helppo ymmärtää maalikonkin, että mitä on käsikirjoittajan työ. Että käsikirjoittajan henkilö, joka painaa tietokoneen näppäimiä niin, että syntyy jotain, mitä voidaan kutsua käsikirjoitukseksi. Sitten on tosiaan toimitusjohtaja, eli osakeyhtiössä tehdään voittoa. Voittoa, tota, voittoa tavoitellaan aina, ja sitten jo tuottajan roolista puhuitkin äsken. Niin Miten sitten tämä kaikki luovuus, kerkeät vielä, vielä tota, niin Vanja tuossa aikaisemmin mainitsi, niin semmoiset omat, omat tota, lempielokuvat ja Vanjan niin suomalaisista elokuvista Häjyt ja levottomat, niin loistava tarina, mikä on omasta mielestä elokuvan niin tärkein asia. Niin sä vielä käyttää siihen niin luovuuteen ja siihen käsikirjoittamiseen vielä tämän kaiken lisäksi, mitä teet? Niin. Kyllä siihen jää aikaa ja mä ajattelen myöskin omalta kohdalta niin, että että tota, käsikirjoittaminen on sekä vamma että kutsumus. Se on vamma sikäli, että on, on jotenkin niin kuin pakko virvatulen, virvatulen ajamisen hengessä kirjoittaa. Se ei oikeastaan ole valinta niin paljon kuin jotkut muut asiat. Ja se on kutsumus sillä tavalla, että, että sitä kohtaan mä tunnen niin kuin jopa fyysistä ikävää, että mä haluan kirjoittaa. Ja sen takia käsikirjoittaminen löytää tiensä aikatauluihin ja kalentereihin silloinkin, kun sille ei, ei, siellä niin sanotusti oikeasti olisi tilaa. Se, mikä on kirjoittamisessa vaikeinta, on ajattelu. Ja ajattelu vaatii aikaa ja tilaa. Mun kokemus on, että, että mä pääsen parhaiten eteenpäin omissa käsikirjoitushankkeissa lomien jälkeen, niin kuin kesäloman loppupuolella, kun pää on kunnolla irti aktiivisista tuottaja-, toimitusjohtaja- niin alkaa tulla ajatuksia Tuomari Nurmiota siteeraten esiin tunkevat aatokset sameat. Ja, ja tota, niitä pystyy sitten alkaa jalostaa ja e, kirjoittaa jotain uutta, niin, niin nimenomaan lomien jälkeen, kesäloman jälkeen, joululoman jälkeen, Joskus vähän lyhyempikin pätkien jälkeen, mutta, mutta kaikkein parhaiten, kun on ainakin pari viikkoa aikaa. Ja sama sitten toistuu pienemmässä mittakaavassa pitkin vuotta. Sunnuntai-illat ja maanantai-aamut on kaikkein parhaita. Sitten kun vetää, että se piippuu palavereissa ja haastatteluja antamassa ja exceleitä rakentamassa ja ties mitä niin kuin käytännön asioita toimittamassa, niin silloin on helposti takki aika tyhjä. Että kyllä luovuus vaatii joutilaisuutta, tyhjää aikaa, kiireettömyyttä. No, sitten jos puhutaan taas tästä tuottamisesta, niin ja peilaten nyt ehkä voi, erilaisia projekteihin, mitä olet tehnyt, mutta esimerkiksi näihin viimeisimpiin, mitä olet tehnyt, niin ylipäänsä, me, kertoisitko meidän kuuntelijoille, että tuottajan näkökulmasta, miten se elokuva valmistuu ja minkälaisia työvaiheita siinä tapahtuu ihan siitä alusta lähtien, että on vielä vaan ajatus. Niin, ihan ensin ei ole edes ajatusta. Ensin on vaan niin tyhjä tila, jossa on ihmisiä, jotka katselee ympärilleen. Ja aika monilla meistä, jotka työskennellään elokuvalalla eri tehtävissä, niin on tullut tavaksi katsoa asioita siltä kannalta, että voisiko tosta tulla elokuvaa? Entä tosta? Entä tosta? Ja, ja sitten syntyy idea. Ja idea voi syntyä. Monessa eri paikassa käsikirjoittajat saa ideoita, ohjaajat saa ideoita, tuottajat saa ideoita, joskus ideat voi tulla myös ulkopuolelta. Tuuve-elokuvan tapauksessa ää, meillä oli idea ää, tämän aihe, aiheen käsittelemisestä ja kun me lähestyttiin tuuven perillisiä muumin karaktersia, niin, niin tota Käytiin pitkiä keskustelua eri suuntiin, mutta lopulta he kertoivat, että heitä on lähestynyt myöskin käsikirjoittaja kaksikko, jolla on, on niin samansuuntainen idea ja sitten yhdisti, yhdisti, meidät toisiimme ja siitä syntyi käsikirjoitusprosessi, johon sitten loppuvaiheessa tuli mukaan myöskin ohjaaja Saida Bäriruut. Eli alussa ideat on epämääräisiä, epäselviä, osin ilmassa roikkuvia, ei artikuloituja. Ja ne vähitellen täsmentyy, ideat muuttuu prosesseiksi, esimerkiksi kehittelyprosessiksi. Tässä tapauksessa päätettiin, että ok, että me ruvetaan työskentelemään yhdessä tämän asian parissa ja se saa sitten niin työelämään muistuttavia muotoja, että tehdään sopimuksia, aikatauluja, kirjoitetaan versioita. Tämä vaihe voi kestää pitkään. Tuuve-elokuvan tapauksessa se kesti vain noin viisi vuotta ideasta en Se oli nopea prosessi. Niitä on paljon hitaampiakin. Joskus hyvin hyvin harvoin niitä on myös nopeampia prosesseja, mutta, mutta tota, ää, kauan se tuppaa kestämään. Eniten vie aikaa ajattelu. Sitten kun käsikirjoitusprosessi on saavuttanut ää, riittävän kypsyysasteen, ää, niin sillä voidaan hankkia rahoitus ohjaaja, ei kuitenkaan mielellään tässä järjestyksessä, vaan ehkä ennenkin, ensinkin niin, että ensin ohjaaja, joka saa vaikuttaa käsikirjoittamiseen. Ja sitten, sitten, ruvetaan hankkimaan rahoitusta. Ja kun rahoitus on hankittu, niin siitä hetkestä, kun tiedetään, että raha on riittävästi käytettävissä, niin noin vuosi on aika jänne ennen kuin elokuva on valmis. Eli ennakkotuotanto on hyvä käyttää aikaa. Suomessa on pienet budjetit ja niiden pienuutta voi kompensoida sillä, että suunnitteluun käytetään enemmän aikaa, tehdään fiksuja asioita, etsitään asioita, jotka on valmiina olemassa. Ja kuvausvaihe tyypillisesti aika lyhyt, neljästä kahdeksaan viikkoa meikäläisillä budjeteilla. Toivottavasti lähempänä keskimäärin sitä kahdeksaan sitä neljän kanssa tulee aika hiki, jos ollaan tekemässä 100 leffaa. Ja, ja, sitten taas kuukausi, ehkä voisi sanoa puoli vuotta, niin menee, menee jälkitöihin, leikkaamiseen ja jälkitöihin ja visuaalisiin jälkitöihin. Ne on pitkiä prosesseja. Täytyy tosi paljon tykätä ihmisistä, jotka on mukana ja siitä aiheesta, jota ollaan käsittelemässä, jotta ne jaksaa juosta läpi. No tuohon edeltävään sitten vielä liittyen, ja jos pystyt ottamaan kolmannen silmään katsomaan ulkopuolelta ehkä sitten kanssa kollegoita, myöskin arvioimaan kollegoita siis, niin mikä sitten tekee erinomaisen tuottajan tämmöisille tuottajien al alueelle ehkä tämmöisiä konkreettisia vinkkejä? Mikä on ne tietyt asiat, mikä hyvällä tuottajalla pitää olla? Mm, hyvä tuottaja voi olla niin monella eri tavalla, koska tuottaminenhan ei ole siis mitään tiettyä, niin tuottajalla voi olla sitten monia ominaisuuksia, jotka on käyttökelpoisia. Kukaan ei hallitse tuottamisen kaikkia osa-alueita täydellisesti ja aika harvat hallitsee kaikkia edes, edes niin kuin jollain lailla. Jos ajatellaan tarinan kehittelystä, sopimuksista, rahoituksesta, tuotannon johtamisesta kaikilta eri osa-alueiltaan, jälkituotannon johtamisesta, markkinoimisesta oikeuskatalogien hyödyntämisestä, niin se on, se on niin todella pitkä ja vaativa lista asioita, jotka niin sanotusti kuuluvat tuottamiseen. Jos lähtee vähän haarukoimaan, millä tavalla voi tuottaja toimia, niin yksi ääripää on amerikkalaismallinen tuottaja, studiopomo, joka päättää, mitä tehdään. Joka ilmoittaa, että minä ostan tämän romaanin oikeudet. Minä palkkaan sinut kirjoittamaan sitä käsikirjoituksen ja kilpailutan teitä ää, ja valitsen teistä sitten yhden ohjaamaan sen ja päätän elokuvan muodosta ja miten se markkinoidaan ja otan kaikki rahat, jotka tästä, tästä niin kuin lopputuloksesta syntyy. Se on Suomessa aika harvinainen malli. Harvalla ihmisellä on sitä valtaa, eikä se myöskään ole kaikkein tehokkain työtapa, että on on kenties mielenkiintoisempaa, että tuottaja toimii jollain lailla yhteistyössä ja interaktiossa muiden ihmisten kanssa. Mutta tämä on äärimmäinen, äärimmäinen tuottaja. Ehkä joissakin mielikuvissa, mielikuvissa tota, ää, elää tällaisia tuottajia. Harvey Weinstein tietyllä tavalla kehollisti tämän tuottamisen, tuottamisen ajatuksen myös paljon muuta, mutta, mutta hän oli nimenomaan autoritäärinen ja yksin toimiva, yksin päättävä pomotuottaja. Toinen ääripää voisi olla ähm, eurooppalaiseen kontekstiin sijoittuva, äh, vähän niin kuin ohjaajan assistentti. Eli henkilö, joka, joka hankkii äh, ohjaajalle tämän tarvitsemat resurssit ja, ja hoitaa kaikki ikävystyttävät asiat, kuten sopimukset ja Excelit ja niin edespäin. Mutta et kaik, kaikkea niin kuin valtaa käyttää, käyttää ohjaaja. Mä oon tuottajan urallani eri hankkeissa niiden tarpeen mukaan niin liikkunut melko pitkällä janalla tätä skaalaa. En koskaan täydellisessä ääripäässä, mutta, mutta erotkin on aika isoja. Että toisissa hankkeissa tarvitaan näkemyksellisempää tuottajaa. Jotkut hankkeet on lähtenyt mun omasta ajatuksesta ja, ja mä oon niin pyytänyt muut ihmiset siihen mukaan. Ja sitten taas vastaavasti joskus on ollut tilanne se, että et mun ainoa tehtävä on ollut, ollut fasilitoida jotain, mikä on jo valmiiksi käynnissä. Eli siinä mielessä ää, en haluaisi asettaa vaatimuksia siitä, että tuottaminen on jotain tai ei ole jotain. Tuottaminen leikkaa hyvin paljon ohjaajan työhön ja käsikirjoittajankin työhön jonkin verran. Ää, tuottaminen, asiana, riippumatta siitä, että ketkä sitä hoitaa projektissa, niin liittyy siihen, että hankkeet toteutuvat ja toteuttavat tarkoituksensa. Eli jos elokuva on hyvin tuotettu, niin se on sellainen kuin siinä keskeisesti mukana olevat tahot ovat toivoneet. Rahoittajat, taiteelliset päätekijät ja, ja se tavoittaa yleisön sillä tavalla kuin on aiottu. Mun mielestä Tuottamista voidaan siis arvioida erilaisesta tarkoituksenmukaisuuslähtökohdista. Ja yksi niistä toki on se, että prosessi on hyvä. Että esimerkiksi kuvausryhmä saa palkkansa ja, ja tota, ihmisiä kohdellaan hyvin ja cateringissa on hyvää ruokaa. Ja, ja tota, elokuva valmistuu ajallaan ja ensiltä bileissä on mukava tunnelma. Niin nämä kaikki on toki niin kuin osa sitä tapaa, millä voi, voi arvioida. Se tekee tuottajan ammatista tietenkin vaikean, koska on ehkä hankala tuottajan uransa alussa päättää, että mihin, niin kuin, missä mun paikkani on. Mutta sitten toisaalta se tekee asioista tavattoman helppoja, koska kenenkään ei tarvitse yrittää vääntäytyä sellaiseen solmuun, johon ei niin kuin luontevasti halua mennä, vaan ihmiset voi seurata sitä, että, että nämä ovat niitä prosesseja, joissa haluan olla mukana ja joista olen kiinnostunut, joissa, joissa voin kehittyä hyväksi. Ja sitten työskentelee niissä yhteyksissä, joissa, joissa tota, tätä tarvitaan. Niin, ja kun tuota, tuo tuottaja vielä rooleihin, tai tuottaa rooleihin, koska kyllä elokuvassa, niin kuin sanoitkin, että niin et sä oot yksin siellä tuottajana, vaan mm. siellä on monta eri tuottajaa, on linjatuottajaa ja eksekyydiviä ja kaiken näköistä, niin onko sulla mennyt sitten se, just tolleen kun sä kuvailit, niin se tie siihen sun omaan tuottajan rooli, että sä oot tota, niin kuin, tehnyt vähän erilaisia tota, toimenkuvia siellä ja sitten on tullut se paikka. Vai vielä sä niin teet kokonaisvaltaisesti sanoit, että kaikkea ei voi yksikään tuottaa ja osata niin lakikia muroista siihen hyvän fiiliksen luomiseen. Mikä on, mikä on sun vahvuus Mua ehkä nyt alkoi kiinnostaa, kun tässä puhutaan. Mä olen alun perin käsikirjoittaja. Mä oon tullut alalle käsikirjoittajana ja, ja Kimmoke ryhtyy tuottamaan. Tulee sitä kautta, että, että joskus just mainitsit, häijytti levottamat ja sitten samoihin aikoihin oli pari TV-sarjaa, jotka meni hyvin, niin, niin mulle tuli illuusio siitä, että, että mulla on jonkinlainen midaksen kosketus, että, että kaikki mitä mä teen muuttuu hyvin suosituksi. Jolloin järkevintä olisi ottaa siitä myöskin niin hyöty itselleen ja ottaa ne prosessit kokonaan. Altuun. No kävi ilmi, että se ei todellakaan ole niin helppoa ja että tuottaminen on vaikeaa ja olen oppinut sitä paljon monien monien jo toivottavasti osittain unohtuneidenkin epäonnistumisten kautta, mutta tämä nyt oli sivumutka kysymykseesi siitä, että, että mitä kautta olen tullut tuottamiseen niin käsikirjoittamisen kautta ja se on mulle edelleen vahvin alue on kirjoittaminen ja siihen likeisesti liittyvät seikat, kuten rahoittaminen ja ohjaajan rekrytoiminen ja niin edespäin. Mitä sitten tulee siihen näyttävimpään vaiheeseen niin tuotantoon kentällä, niin mä en tiedä siitä ihan tavattoman paljon. Mä en ole koskaan vetänyt yksin tuotantoa, vaan, vaan meillä on aina linjatuottajia ja tuotantopäälliköitä, joille minun tuottaessani jää todella iso vastuu. Mä en useinkaan käy kuvauspaikalla, on kokonaisia projekteja, että mä en ole koskaan käynyt kuvauksissa, on ihmisiä, jotka on ollut meillä töissä, jotka ihmettelee, että mikä toi nimi tuon lopputeksteissä on, kun en sen nimistä ukkoa koskaan nähnytkään. Ja tiedän, että joidenkin mielestä tuottajan olisi hyvä olla kuvauspaikalla. Mun mielestä on tärkeää, että kuvauspaikalla on ohjaajalla ja, ja koko kuvausryhmällä se tuki, mitä he tarvitsevat. Ne ihmiset, keskustelukumppanit, ongelmanratkaisijoita, joita siellä tarvitaan. Ei se välttämättä tarvitse olla tuottaja, eikä se välttämättä tarvitse olla esimerkiksi minä. Meitä on kuitenkin usein, useampiakin tuottajia. Sanoit, että käsikirjoitus on sun niinku vahvuus, tai vahvin, vahvin osa-alue elokuvan teossa. Niin miten sitten, kun tosiaan tuotat, tuotat myös, niin tällä hetkellä kerroit tuossa alussa sitä, että lomien jälkeen on niin kiva, kiva tota, ehkä ottaa se kynä käteen ja rupeaa kirjoittaa alas niitä ajatuksia. Niin onko sinulla semmoinen niin kuin että kun tulee se hyvä tarina ja sitten, että nyt on tässä näin valmis käsikirjoitus, niin pitsaat sä se itsellesi vai onko sille, että hei, että mä haluankin antaa tämä jollekin kollegalle, tuottaa kollegalle, että hei, että lähdetään rakentamaan tästä tarinaa, että miten, miten sulla menee tämä henkilökohtaisesti? Mä oon tila, tilauksesta ja pyynnöstä tehnyt niin tuottajan uranikin aikana muutamia käsikirjoitushankkeita ulkopuolelle. Mutta mitä enemmän aikaa kuluu, niin sitä vaikeammalta se tuntuu. Ää, että mulla on vaikea perustella itselleni, että miksi, miksi toimisin näin. Aikaahan on rajallisesti, sen sijaan mahdollisia tarinoita rajattomasti, niin miksi, miksi en sitten niin keskittyisi omiin tarinoihini. Mutta joskus tulee tietysti aina kutsuja, jotka on liian houkuttelevia, että niiltä, niistä voisi kieltäytyä. Mm. Ja just mietin tuossa, kun sanottu Tuuve, sorry, että mä keskeytin, että siihen tuli ulkopuolelta, tai niin teet yhdistettiin sitten, että hei, tässä on kaksi käsikirjoittajaa, ketkä on tätä funtsinut samaa idistä. Niin onko toi, miten niin kuin varsinkin tässä Suomessa, vaikka siinä oli ruotsinkielinen tai ruotsalainen ohjaaja, mutta miten tuommoinen niin yhteistyö, varsinkin kun sulla on ne molemmat ammattitaidot, niin miten, se, miten sen niin kuin Musta on tosi antoisaa työskennellä toisten käsikirjoittajien kanssa ja mä olen oppinut itse kirjoittamisesta ihan valtavasti monilta yhteistyökumppanikirjoittajilta. Mä saatan miettiä, että miten tämä tai tuo ihminen työskentelisi tämän aiheen ja tekstin parissa. Ehkä yksi, joka mulla on eniten mielessä, on Jukka Pekka Valkea Pää joka on paitsi ohjaaja, myös erinomainen käsikirjoittaja. Ja hänen kykynsä pelkistää tilanteita ja tarinoita on, on mulle niin kuin loppumattoman ihailun aihe. Ja mä usein esitän itselleni kysymyksen, että miten J.P. Valkeapää ratkaisisi tämän kohtauksen. Vaikka sitten oma tyyli niin on toisenlainen, niin kuin voisiko sanoa runsaampi siinä, missä hän on askeettinen ilmaisussaan, niin, niin tota, hän hän on hyvin paljon innottanut. Myös monet muut kirjoittajat ja, ja tätä, pidän, pidän, kovasti siitä, että voin olla kirjoitusprosessissa molemmilla, molemmilla, puolilla. Joskus teen myös toisten kirjoittamiin teksteihin kustannustoimittajan työtä muistuttavaa haamukirjoittamista. Toki niin kuin yhdessä kirjoittajan ohjaajan kanssa sopien, mutta esimerkiksi asia, joka on lähes kaikille käsikirjoittajille vaikeaa oman tekstin kanssa on sen lyhentäminen, mutta sitten taas ulkopuolelle se on melko helppoa. Kutsun sitä parantavan veitsen prosessiksi. Siitä jos sallitte, niin kaksi anekdoottia. Käytin sitä ensimmäisen kerran virolaisessa yhteistuotantoelokuvassa. Virolaiset otti yhteyttä, että tarvitsee, muistaakseni tarvitsi 300 000 euroa lisää rahoitusta ja, ja tota, että voisiko Suomesta auttaa. Ja mä luin kässerin ja sanoin, että me voidaan hankkia vähän lisää rahoitusta ja hankittiinkin, olisikohan se ollut joku 120 tonnia saatiin elokuvasäätiöltä siihen. Mutta että tämän lopun mä voin ö, auttaa teitä lyhentämällä käsikirjoitusta. En muista, mikä se sivun määrä olisi. Olisinko sanonut, että 25 sivua lähtee ihan hetkessä. Ja ne oli järkyttyneet. sanoin, että mä, mä, vaan näytän. Mä teen niin punakynällä ne lyhennykset. Ja, ja tota, ne oli vielä järkyttyneempi kuin ne luki, mutta itse asiassa ne päätyi lyhentämään osin niitä mun käyttämiä lyhennyksiä niin noin 15 sivua ne sai sen mahtumaan budjettiin. Okay. No sitten toisen kerran tuli vastaavan tyyppinen tilanne ruotsalainen elokuva, joka sitten toteutuukin ihan hienona, mutta ilman, ilman minua. Ää, niin mä sanon, että en mä pysty niin paljon rahaa hankkimaan kuin te tarvitte, mutta oletteko te huomannut, että teidän leffa alkaa sivulta 40? Että ensimmäiset 40 sivua on ihan turhaa, mutta se keskustelu loppui siihen, että ne ei ole samaa mieltä tästä ehdotuksesta ja halusivat kuvata myös ne 40 minusta turhaa sivua. Kyllä, kyllä. Et varmaan paljasta, mikä elokuva tässä oli kyseessä. En mainitse, että kyseessä oli Gentleman-niminen ruotsalainen elokuva, joka käsitteli 80-luvun eliitti bordelle ja Tukholman keskustassa. Okei. No niin. Tota, tämä on mielenkiintoinen tämä budjettikeskustelu. Ja tässä totta kai, koska tämän podcast-sarjankin idea on totta kai niin puoliammattilaisille, amatöörille, kuin miksei ammattilaisille antaa vinkkejä Suomen huipuilta parhaimmilta elokuvan tekijöiltä, miten niitä leffoja tehdään ja aina mihin törmätään koko ajan, meidän vieraiden kanssa. Me ollaan päädytty siihen samaan, aina siihen samaiseen ikuiseen rahakeskusteluun. Sinäkin olet muutaman kerran maininnut sen tässä, että tässä meidän 5,5 miljoonaa laatikolla, kun ää, elokuvasäätiöltä ja sitä kautta ilmeisesti veikkaus, mutta varoista se rahuli tulee, niin se on kuitenkin rajallista, että se, meillä ei ole 100 miljoonan Hollywood-budjetteja. Niin miten sä itse näet nyt sitten, kun sä oot siinä aika, aika niin kuin, oot sitä massia niin sanotusti haalimassa, niin miten sä itse tasapainolle ton tuon homman kanssa? Miten se budjetti ylipäänsä hanskataan ja miten sitten kaikki kuulijat ja nyt mekin tulevat elokuvan tekijät, niin mistä sitä rahaa sitten kaivetaan? Se on iso ja mutkikas asia. Suomalainen elokuva pääsääntöisesti lepää kolmikannalla elokuvasäätiö, levitysennakko eli ennakot tulevista lipunmyynneistä, joka tulee levittäjältä ja sitten televisioennakkomyynnit eri variaatioon. Ne voidaan laskea, että myöskin niin kuin SVOD, eli, eli tilauspalvelut, kuten Elisa, niin on televisioennakkomyyntejä. Ja, ja. ja tällä kolmikannalla päästään tyypillisesti 1,2-1,6 miljoonan euron budjetteihin, joita voi täydentää ulkopuolelta. Se on aika paljon rahaa. Mä en usko, että on olemassa mitään niin sanotusti oikeaa budjettitasoa jollekin hankkeelle niin kuin automaattisesti. Mä oon mielessäni pyöritellyt sellaista kaavaa, että, että tota, budjetti on yhtä suuri kuin käsikirjoitus kertaa ohjaussuunnitelma. Ja se tarkoittaa ää, sitä, että, että niin käytännössä millä tahansa Budjetilla voi tehdä minkä tahansa käsikirjoituksen, mutta se edellyttää vain tietyn tyyppistä ohjaussuunnitelmaa tai sanotaanko toteutussuunnitelmaa, johon liittyy myös tuotannollisia seikkoja. Ja nyt jos joku kysyy, että miten sitten on mahdollista tehdä kolme tuntinen avaruusseikkailu esimerkiksi 100 euron budjetilla, niin mun vastaukseni on siihen se, että, että kuvataan kännykällä jonkun silmää ää, ja, ja tota, äänitehosteilla tämä joku samanaikaisesti ja, ja puhellaan niin tuottaa sen, sen, tota, sen kerrona ja silmä ikään kuin elää niitä tapahtumia. Tai kuvataan jotain, mikä tapahtuu lähes kokonaan pimeässä. Ne on, ne on melko äärimmäisiä esimerkkejä, eikä nyt välttämättä kovin toimivia, mutta, mutta tota, budjetti on yksi luovista työkaluista elokuvaa tehtäessä. Ja ne, jotka saavuttaa parhaita tuloksia ohjaamisessa, tai vaikkapa niin kuin lavastamisessa tai kuvaamisessa, niin ne on ihmisiä, jotka, ää, ei, ei pelkästään niitä ihmisiä, jotka onnistuu haalimaan isoimman läjän fyrkkaa, vaan niitä, jotka onnistuu käyttämään sen käytössään, käytössään olevan rahan mahdollisimman hyvin, mahdollisimman oikeisiin asioihin, niin että se näkyy lopputuloksessa ja näkyy kankaalla. Siihen liittyy monia paineita, Erittäin asiallisia paineita, mun mielestä yksi tärkeä asia muistaa ammattimaisessa elokuvan teossa silloin, kun, kun toimijana on, on vakiintunut tuotantoyhtiö, niin on se, että, että ihmisten täytyy saada oikea palkka. Kaikki tunnit pitää maksaa, sellaisia oikoteita ei voi tehdä, että sovitaan että maksetaan kahdeksan tuntia, mutta sitten teet niin paljon vaatii, niin kuin vaatii ylitöitä. Että niistä ei korvata sellaisia, ei saa tehdä, koska se on niin toisilta poisottamista. Elokuvan tekemisen täytyy hyödyttää kaikki ammattilaiset, jotka on mukana, ja minimi siinä on se, että kaikki saa palkkaa. Ää, on erilaisia säännöksiä, käytäntöjä, turvallisuuskysymyksiä, jotka määrittää sitä, että, että minkälaista tavaraa pitää olla tai missä tehtävissä täytyy työskennellä ihmisiä ää, elokuvaa tehtäessä. Ne on hyvin oleellisia. Mutta sen jälkeen jää vielä paljon mahdollisuuksia. Voidaan ajatella esimerkiksi, että voidaan kysyä ohjaajalta, haluatko kuvata 40 päivää pienellä ryhmällä, ei erikoistehosteita. Vai haluatko kuvata 20 päivää niin, että käytössä on kaikki maailman lelut ja kaikki sisätilat rakennetaan studioon ja voit vaikuttaa niin kuin jokaiseen yksityiskohtaan ja valoon ja väriin ja niin edespäin loputtomasti. Ja joissain tapauksissa vaihtoehto A on ratkaisu ja jossain tapauksessa vaihtoehto B. Ehkä valitettavan usein mennään siitä niin keski, keskivaiheelta, että budjetti muodostuu kompromissiksi, jossa jokainen osasto vaan yrittää neuvotella itselleen mahdollisimman paljon resursseja ja, ja sitten niinku lopputulos jää, jää siihen niinku keskiväliin. Mutta mitään, mitään niinku mitään yleispäteviä säännöksiä ei ole. Mä oon oppinut paljon asioita öö, ensin opiskelutoverilta, sitten myöhemmin opettajaltani öö, ja, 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 lopuksi työtoveriltani Marko Äijöltä, joka nykyään tuottaa salkkareita. Yksi sen mahtavia sanontoja on, että missä niin lukee. Kun joku sanoi, että mutta mut eihän, niin kun, eihän valobudjetti voi olla 5000 euroa. Missä niin lukee? Näytä mulle, missä lukee niin. Eikä missään lue mitään. Ei ole mitään elokuvan tekemisen sääntöjä. On totta kai lait ja työehtosopimukset ja tämän tyyppisiä sääntöjä, mutta, mutta se, että miten elokuvia pitäisi tehdä, niin sitä ei lue missään. Ja se täytyy jokaisen päättää, ja se tarkoittaa myöskin, että siinä on mahdollisuus ihmisille, jotka esimerkiksi haluaa tulla alalle, niin on miettiä tosi tarkasti, että mikä on välttämätöntä. Mä esimerkiksi kovasti haluaisin tehdä elokuvan, joka olisi kallis, ja hienoa, siinä matkustettaisiin maailman ympäri ja siellä niin poltettaisiin hienoja rakennuksia ja lennettäisiin kuuma ilmapallolla ja olisi, olisi niin vaikeita tunteja ja koulutettuja eläimiä. Ja se kaikki kuvattaisiin kaupasta ostetulla puhelimella. Tai esimerkiksi 20 kaupasta ostetulla puhelimella. Et sen sijaan, että siellä olisi puoli miljoonaa euroa maksava elokuvakamera, niin siellä olisi pussillinen puhelimia, jolla ohjaaja ja muut kuvaisivat näitä hienoja tapahtumia. Mutta rohkeus loppuu usein jossain vaiheessa. <coughs> Miten tota, haluan tähän väliin, kun ollaan kysytty aina tämmöisiä työpareja, että ketä, kenelläkin on. Ja sitten tota, meillä oli Hami Ramesan ohjaaja, ohjaaja oli täällä näin ja hän puhui, niinku, että, häne, hän oli, että hän oli on niinku aikaisemmin käsikirjoittanut myöskin ja sanoi, että se oli niinku yksinäistä hommaa. Sitten kun hän meni ohjaajaksi, niin tämä vasta niinku yksinäistä on. Sitten kun mä rupesin miettimään niin tuottajaa ja sitten et, et kenelle tuottaja voi, että kun Hami sanoi, että hänen niin kuin, tota, taistelijaparinsa on, että hän voi aina tuottajalle niin kuin soittaa ja puhua hänen kanssaan ja se on niin kuin, tärkein ihminen hänelle elokuvan Niin kelle tuottaa sitten? Se paineen sieltä, mitä sä äsken sanoit, että pitää kestää sitä painetta ja paineen sieltä kyky pitää varmasti tuottajalla olla niin kuin kova, niin kuin itsekin tiedän, kun on tehnyt tuottajan hommia niin kelle, kelle niinku elokuvan teossa viisi vuotta sanoit, että on niinku semmoinen nopealla aikataulu tehty elokuva tai keskimääräinen, niin kelle Aleksi soittaa silloin, tai miten, miten niinku tämmöisiä asioita, ei tarvitse nimi tässä painaa, mutta niin Parhaimmissa yhteistyöissä, paitsi että tuottaja on ohjaajalle tuki ja turva, niin myöskin toisinpäin. Ei varmaankaan kuvausten kiireisimpään aikaan kannata soittaa Ohjaajalle valittaa omista murheistaan, mutta, mutta kyllähän niin kuin tuottajan ja ohjaajan työyhteys on tärkeä ja parhaimmillaan hyvin rakentava ja parhaimmillaan myös hyvinkin tasa-arvoinen kahden, kahden niin kuin näkemyksellisen ihmisen, ihmisen työsuhde. Toinen on sitten muut tuottajat, että, että mä oon yrittänyt pitää linjaa, että mä en tuota mitään yksin, vaan että, että on hankkeessa, jossa mä oon tuottajana, on myöskin toinen ihminen, jolla on tuottajan krediittiä ja silloin me jaetaan tuottajan murheita ja keskustellaan niistä ja, ja niin kun pidetään huolta siitä, että prosessi saa sen tarvitsemansa ohjauksen ja, ja tuottajuuden, jota, jota tarvitsee. Ja sitten tietysti linja, linjatuottaja niin kun tuottajien, tuottajien ryhmän sinä osana, joka, joka vastaa käytännön toteutusasioista. Välillä se on käsikirjoittaja ja sitten on erikoinen, erikoinen vastaus tähän kysymykseen on, että, että mä oon kohtuullisen aktiivinen tuottajien kansainvälisissä verkostoissa ja, ja, se on hyvin turvallista ja terapeuttista, kun monet meidän ongelmista on geneerisiä ja ne on samantyyppisiä, tilanteita, joihin joudutaan vaikeiden rahoittajien tai taiteellisten konfliktien, ohjaajan koskevien taiteellisten konfliktien suhteen tai niin edespäin, niin että niitä voidaan jakaa kansainvälisillä foorumeilla, jolloin se on myös turvallista, koska sitten ei, Suomi on niin pieni maa, että täältä täytyy oikeasti vähän varoa, että mitä juttuja kertoo. Eli vertaistuki on tässä näin, niin kuin Joo. sellainen avaisana. Myös myöskin, myöskin jatkaa vielä Mites sen sanomu? verran, että, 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 mä en näe, että tuottajan pitäisi olla yksin norsulluu tornissaan, vaan, vaan mielellään olla sitten niin kuin kuitenkin osa, osa, työryhmää ja, ja niin kuin muiden kanssa, jolloin voi paitsi toimia muille tukena, niin pyytää muilta tukea. Kyllä. Mm. Niin varmaan se on, sekin on tietyllä tavalla sitä johtajuutta, että johtaako edestäpäin vai käskeekö takapäin. Niin. Just. niin. Hmm. Ja just toi, niin kuin, mitä itse just tuossa sanoin, että, että, ei voi kuitenkaan sitä omaa taakkaa jakaa tämmöiselle niin taiteelliselle. Se on iso työryhmä, mikä elokuvassa on, tai TV-sarjassa myöskin, mitä olet tuottanut, niin sitten siinä pitää valita, kenelle oikeasti niin kuin puhuu ja kelle sitä sanoo. Niin toi oli ihan, en mä tietenkään ajatellut tuommoista KV-hommaa. Meillä ei ihan siitä ole vielä kokemusta toistaiseksi. toistaiseksi. Mutta tota, miten sitten, Tuleeko sulle paljon käsikirjoituksia? Niin lähetellään, en mä tiedä tuleeko niitä enää, mutta sähköpostiin tai minkä tahansa muun kautta, niin tuleeko sulle paljon näitä? Joo, kyllä sähköpostiin tulee ehdotuksia melko paljon. Voisiko sanoa keskimäärin yksi tai kaksi viikossa. Ja mä silmäilen ne, mä en vastaa kaikille ja, ja se on myöskin toivottavasti sanottu selkeästi firman verkkosivuilla, että kaikille ei voi vastata. Liittyy aikatauluihin varmasti ihan hyviäkin juttuja, joihin, joihin en ole vastannut ja kaikkien ei vain pysty muodostamaan mielipidettään, että mitä, mitä mä nyt tästä oikeasti ajattelen. On harmillista, että ei ole mahdollista toimia, toimia niin palautepalveluna ihmisille, kirjoittaa. Sitten taas toisaalta on melko aikaa vievää perehtyä hankkeeseen ja etenkin kaistaa vievää, että, että vaikka niin kuin synopsiksen tai lyhyen treatmentin lukeminen ei sinänsä vie paljon aikaa, niin täytyy vaan osata päättää, että mitä siitä on itse mieltä, mitä ajattelee. Mutta kyllä mä kannustan silti tämän, tämänkin sanottua, niin kannustan ihmisiä lähettämään tuottajille ja tuotantoyhtiöihin synopsiksiä tarinoista synopsiksella on toivoa tulla luetukseen. Jos synopsis on hyvä, niin sitten, sitten niin kuin voi olla, että, että sieltä tulee vastaukseksi pyyntö, että lähetä vielä se käsiski, joka toki pitää olla olemassa. Se ei, niin kuin, se ei oikein toimi, että lähettää hyvän synopsiksen ja niin sitten tulee pyyntö, että okay, mä luen sen käsarin, mutta sitä ei vielä olekaan. Niin, että odottele niin, vähän aikaa. Niin, no, kyllä odottele, kyllä mä senkin, niin kuin, senkin hyväksyn, mutta kirjoittaminen on, käsikirjoittaminen erityisesti on on vaikea laji ja mä en oikein usko siihen, että olisi olemassa hyviä käsikirjoituksia, joista ei saa hyvää synopsista. Joten niin kun, äh, sitten kun on hyvä synopsis, niin sitten on varmaan oikea aika aika tota, lähestyä tuotantoyhtiöitä, etsiä tuottajaa tai ohjaajaa tai toista käsikirjoittajaa. Jututhan menee monta eri reittiä mm. eteenpäin ja mun oman käsikirjoittajauran Ensimmäiset vaiheet meni niin kuin, lähes poikkeuksetta niin, että yhteistyöt alkoi siitä, että me ehdotin jotain, joka ei sitten johtanut, johtanut siihen, mitä mä olin suunnitellut. Minun projektini eivät alkaneet, mutta sitten niille, joiden kanssa mä puhuin, olikin muuta. Okay. Muistan esimerkiksi, kun olin erään sitten paljonkin nimeä saaneen elokuvaohjaajan kanssa yleisradiossa tarjoamassa meidän TV-sarjan ideaa. Ja siellä tuiman näköinen kanavapäällikkö pöytänsä takaa sanoi, kiitoksia ehdotuksestanne, se ei kelpaa. Sitten se oli pitkään hiljaa, mutta se oli suunniteltu akti. Sitten se otti esille, esille tota käsikirjoituksen, mutta tässä sen sijaan on hanke, johon haluaisin, että ryhtyy sitten töihin. Okay. Ja niin tapahtuikin. Ja niin käy tosi usein, että siksikin kannattaa olla aktiivinen, kärsivällinen ja hyvän tuulinen aiheita lähettäessä. Ne myös tosi tuossa noin kysynytkin, että, että löytyykö semmoista jotain tuhkimo-tarinaa, semmoinen, että joku on lähettänyt sulle, ketä sä et ole tuntenut ennen sitä, jonkun synopsiksen tai koko käsiksen, ja sitten sitä ollaan oikeasti lähetty työstä Tai sitten toistapäin, että sä oot ollut nuorana tai vähän vanhempana, sä oot lähettänyt jollekin, että voisiko tämä olla. Olla niin kuin, että onko tuommoisia tarinoita, No, on aina kiva kuulla, jos löytyy. On niitä tarinoita, mitä tässä olisi viimeaikaisia, viimeaikaisia tapahtumia. Että kyllä niin kuin molempiin, molempiin, suuntiin, että puhuttiin levottomista, niin, niin, sehän on tarina, jota minä ja Aku Louhimies pyöriteltiin pitkään. Ja, ja se kävi kahdessa muussa tuotantoyhtiössä ennen kuin se päätyi solariin. Ja Luettavana ja katsottavana eikä, eikä sitten tapahtunut mitään. Ja sitten tapahtuikin asiat nopeasti. Ähm, 18-vuotias nuorukainen nimeltä Jaajo Linnomaa lähetti meille aikanaan niin kuin idean elokuvasta. Ja siitä syntyikin hymypoika elokuva okay. 2000-luvun alussa ensimmäinen pitkä elokuva, jonka mä tuotin. Se tuli vaan niin kuin oikeaan aikaan ja oikeaan paikkaan. Yritän miettii, että onko näistä niin kuin, ikään kuin kadun miesten tai entuudestaan tuntemattomien tekijöiden lähettämistä aiheesta syntynyt ja saapuu oikea yöelokuva, joka valitettavasti jää aika vähälle huomioille. Siinä on paljon hyvää siinä elokuvassa, niin se perustuu ihan, ihan siis niin kuin, tuntemattomuudesta lähetettyyn Jaa. aiheeseen, jota sitten tietenkin yhdessä kehitettiin, että ne nyt niinku suoraan niin, niin. kuvauksiin tätä, tätä, kyllä tapahtuu ja kun häjyt mainittiin, niin täytyy kertoa, että mitä kautta se tapahtui, niin ää, mä tunsin Aleksi Mäkelän häjyjen ohjaajan lukiosta, me oltiin rinnakkaisluokalla ja, ja tota, ää, Aleksi halusi tehdä Pohjanmaalle sijoittuvan nykyaika-elokuvan ja oli, oli sitten kysynyt Iiro Kytneriä käsikirjoittamaan ja Iiro oli liian kiireinen ja oli, oli vinkannut minut, jonka se tunsi taas Yleisradion ammattiopiston käsikirjoittajakurssilta. Ja me ruvettiin kehittelemään, no ei sitä mitään tullut ja se hautautui moneksi vuodeksi. Sitten kerran mä kävelin kadulla ja tota, ää, viereen ajoi taksi, jonka kuljettaja avasi ikkunan ja huusi, että hei Aleksi. Ja se taksia ajoi Aleksi Mäkelä. <hysy> ja sitten se sanoi, että mihin sä oot menossa? Sitten mä näytin, että tuohon noin, tuohon viereiseen taloon, jossa mä asun. Sitten sanoit, että sopii, että kun hyppää kyytiin, että hän että ajetaan korttelin ympäri pari kertaa. Sitten vedettiin pari kolme kertaa ja, ja tota, siinä, niin kun, siinä ajaessa käynnistettiin se hanke uudestaan ja sitten se toteutui kahdeksan vuotta siitä, kun sitä oli ensimmäisen kerran me puhuttu. Että mm, Mä antaisin tällaisen. Ohjeen, että, että niin kuin kuten kaikki tietää, niin täytyy olla vain oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja se on mahdollista sillä tavalla, että viettää paljon aikaa monessa eri paikassa ja tutustuu ihmisiin ja lähettää signaaleja maailmalle, että, että mä oon kiinnostunut kirjoittamaan, mä oon kiinnostunut ohjaamaan, tekee asioita ja sitten hyödyntää syntyvät tilaisuudet. Ja, ja tutustuu. kun tutustuu ihmisiin, niin sitten avautuu jotain muuta liian täsmällisesti suunniteltu, etukäteen suunniteltu urapolku. Voi olla hyvä idea tehdä sellainen suunnitelma, että, että tämmöinen lyhyt elokuva tehdään ja sitten se menee Tampereen lyhyt juhlille ja saa myönteistä huomiota siellä. Ja, ja sitten niin kuin vähän samaan teemaan liittyvä pitkän elokuvan käsikirjoitus voidaan rahoittaa seuraavan vuoden aikana. Että on ihan hyvä tehdä tällaisia suunnitelmia, jos on itse valmis hyväksymään sen, että, että se voi mennä aivan eri tavalla kuin on suunniteltu. Tuo no on aika sillä jotenkin rauhoittava kuulla, koska ainakin omalta kohdalta vanjan puolesta ei pysty puhumaan, mutta on sattumia summaa elämä niin kuin on ja sitä kautta niin kuin tulee pyyntö, että kuka ei tule hakea sieltä kotolta. Ei tuleva tyttöystävä tai ei tuleva elokuvat tuottaja tai kukaan muukaan. Tuo on huentava kuulla, että ei pidä liikaa suunnitella. Tai ei se kaikkien reitti ole tietenkään. Mutta. Joo, siinä on, sit on tietysti niin kun, mielenkiintoisia hetkiä on, on ne, että et joskushan täytyy pikkasen vähän niin pyristelläkin, että yksi osa mun uran alkupuolta oli pitkät TV-sarjat, kotikatu ja salatut elämät, joissa, joihin mä päädyin niin tämän tyyppisten prosessien kautta, että en, en, ikinä hakeutunut, en ollut välttämättä niin kauhean kiinnostunut siitä lajityypistä etukäteen, mutta sitten tuli mahdollisuus työskennellä kotikadussa. Mä olin siellä kolme vuotta käytännössä niin päätoimisesti kirjoitin, Kirjoitin sitä sarjaa, se oli upea kasvumahdollisuus. Ja tota, just, just niin kuin sain itsestäni irti sen, että, että niin kuin lähdin sieltä pois, enkä jäänyt sinne kuudeksi tai seitsemäksi vuodeksi, jotta voisin tehdä jotain muutakin. Ja tuskin on sieltä pois päässyt, kun pyydetään salkkareihin nimenomaan sen niin kuin kotikadun taustalla. Ja, ja, ja taas on niin kuin hyvä kuukausipalkka ja, ja niin kuin, ää, varmaa toimeliaisuutta. Tosi paljon piti ponnistella, että uskalsin lähteä myös sieltä pois. Molemmissa tapauksissa ne oli hyppyjä tuntemattomaan, että mulla ei ollut vielä sitä seuraavaa asiaa tiedossa, mutta tiesin, että haluan jotain muutakin. Niin samaan aikaan olla nöyrä ja utelias, ottaa vastaan impulsseja, mitä maailmat tulee ja sitten jossain kohtaa myöskin todeta se, että tämä ei ole mua varten ja hypätä tuntemattomaan lentokoneen ovesta niin kuin joku mukaan rahastu reppu mukana ja toivoi, että siellä olisi vaikka laskuvarja sitten. Äärimmäisen mielenkiintoista. Tota, haluatko vielä enemmänkin avata tätä sun taustaa ihan siitä lähtien, että sä oot ollut siellä tosiaan Yleisradion käsikirjoituskurssilla ja ihan, ihan, niistä, niistä ajoista, kun te olette kaimasi kanssa. Hän on ajanut taksia sun muuta ja te ette ole ollut tämän maan kuuluja elokuvan tekijöitä, niin mistä sitä kaikki on siis lähtenytkään, jos mennään ihan sinne alusta? Mm. Ensimmäinen hetki, jolloin mä oon ajatellut äh, niin kuin vakavasti ammatillista suuntautumista, on tapahtunut yläasteella, jolloin mä muistan päättäneeni, että mä haluan kirjoittaa työkseni. Mutta mä mietin, että mä en tiedä, mikä se kirjoittamisen muoto on, että onks, tuleeko musta kirjailija vai toimittaja. Ja se vei mut Kallion lukioon, ilmaisulukioon, jossa, jossa sitten pystyin niin kuin, tätä nimenomaan kirjoittamispuolta kehittämään ja jatkamaan, ja, ja tota, koska en päässyt teatterikouluun enkä, enkä tota elokuvataiteen laitokselle ö, ensimmäisenä viitenä vuotena lukion jälkeen, mä siis pyrin viisi kertaa elokuvapuolella teatterikouluun, nyt vaan muistaakseni pari kertaa, mutta kuitenkin siis aktiivisesti pyrin, niin, niin sitten mä edistin ö, työuraani toimittajana, työskentelin Yleisradiossa ja Ylioppilaslehdessä, ja, ja tota, freelance-toimittajana tein, tein, niitä duuneja ja samaan aikaan sitten, sitten tota, myöskin käsikirjoituksia. Ja kesti monta vuotta ennen kuin, ennen kuin, niissä käsikirjoituksissa päästiin eteenpäin. Ja se Yleisradion ammattiopistossa aikanaan isolla vaivalla tehty minisarja käsikirjoitus Ainoa hyvä opettaja on edelleen tekemättä ja ehkä, ehkä niin kuin hyvä ja armeliasta, että niin, niin sitten kävi, mutta, mutta sitä eri puolille tyrkyttäessä niin, niin tota sain, sain sitten ensimmäisiä kontakteja. Mutta se oli niin kuin hidasta ja se oli turhauttavaa ja todella monta kertaa oli, oli tota mielessä myös kysymys, että, että, entä jos, jos turhaan toivon, että entä jos tämä ei onnistukaan koskaan. Ja niin olisi ihan hyvin voinut käydä. Ää, Varmasti on ollut hyvä tarttumaan tilaisuuksiin ja sosiaaliset taidot on ollut riittävät Ää, ja, ja ehkä mä oon jotain joskus osannut tehdäkin, mutta todella isossa roolissa on sattuma se, että miten, miten niin kuin, minkälaisiin ihmisiin mä oon törmännyt ja miten niin kuin heidän kauttaan olen oppinut uusia asioita ja ihan siis puhtaat sattumat, että ihmiset, vaikka nyt tämä Aleksi Mäkelän kohtaaminen hmm. kadulla, ehkä se olisi soittanut, ehkä se ei olisi soittanut. Sitten ei olisi tullut häytelokuvaa ja, ja sit moni muu asia olisi toteutunut eri tavalla. Minkä ikäinen sä olit silloin häjytelokuva? Tota, tai silloin kun käsissä käsis oli valmis? Niin, kun häjyt tuli 99, mä olen mm. 70 syntynyt, että, että tota, se kuvattiin kesällä 90. niin, niin varmaan se olisi niin kuin noin 27-28-vuotiaana. Onko sen aikaisia muita jotain elokuva, elokuvakäsikirjoituksia tai sen jälkeisiä, ihan, ihan mitä vaan, niin kuin mikä on pitkään lojunut jossain, onko sulla semmoinen arkisto jossain, missä että ei saakele? tää silloin tyrmättiin tämä ajatus, että nyt mä painan täältä tämän esiin ja nyt, nyt lähdetään tekemään. Ei ole kokonaisia e Kokonaisia tota, käsikirjoituksia ei ole, mutta kyllä mulla on kansia, joissa on niin kuin, puolikkaita ajatuksia ja synopsiksia. Täytyisikin joskus taas uskaltaa katsoa sinne, että mitä, mitä siellä on. Mä ajattelen niin, että et kyllähän niin kuin, siis, ai aiheisiin voi palata vuosikymmentenkin jälkeen ja, ja voi tehdä jatko-osia ja ties, ties mitä. Mutta jollain lailla monet ideat vaan niin kuin vanhenee. Et ne, että toteutuu, niin... Ne on niitä, joihin saa muut innostumaan, ehkä lähinnä niin kuin ohjaajat on mulle, mulle se ryhmä ihmisiä, joiden kanssa, joilta mä saan taiteelliseen työskentelyyn eniten, niin, niin tota, tärkeintä on, että se mun idea on riittävän pitkällä, jotta ohjaaja saa siitä kiinni ja pystyy sitä auttamaan mua, mua loppuun ja on niin monia niin hienoja, Ohjaaja nyt ihan viimeisimmässä vaiheessa, jos puhun niinku omasta kirjoittamisesta, niin, niin vaikka teräsleidessä Pamela ohjas sen ää, ja me kirjoitettiin se yhdessä täysin uudella metodilla, jota mä en ole koskaan aikaisemmin käyttänyt, jota ei edes suunniteltu, vaan oltiin molemmat niin kiireisiä, että, tota, että me vain läheteltiin sitä keskeneräistä failia suuntaan jos toiseen. Tyylin, että Pamela on kirjoittanut niin kuin kaksi kolmasosaa siitä. Ja sitten sieltä ilmoittaa, että nyt tuli, hän alkoi jonkun jutun kuvaukset, että hän ei pysty, pysty jatkaan. Ja sitten mä niin kuin luen, että okei, että se on päätynyt tähän, minneköhän se on ollut matkalla. sitten mä vaan kirjoittelen siitä eteenpäin ja, ja sitten taas jatkaa. Tai sitten hyvin toisen tyyppinen yhteistyö oli Maria Pyykön kanssa, joka ohjasi vuosisadan häät elokuvan. Ää, ei osallistunut kovinkaan paljon niin kuin minkä yksityiskohtien hiomiseen, mutta erittäin paljon sitten niin päähenkilön etsimiseen ja, ja, ja niin sen tarinan kokonaisväittämän löytymiseen. Tosi erilaiset yhteistyöt, tosi hienot yhteistyöt ja, niin paljon niistä, niistä molemmista opin. Joo. Mikä sitten on sun haastavin tai mieleen painuvi projekti, tai siis elokuva, että mistä on jäänyt mieleen, että ei saakele, että tässä oli haasteet, mutta we made it. Mm. Onhan sekin se sanottava, että jotkut elokuvaprojektit on ollut aika kauheita ja ö, on vaurioittaneet suhteita vaikka ohjaajiin tai muihin työryhmän jäseni jäseniin, että, että on sitten havaittu, kun ollaan jo tosi tositoimissa täysrähinään päällä, niin ollaan havaittu, että, että itse asiassa meillä ei olekaan samanlainen käsitys siitä, mitä pitää tehdä tai samanlaiset arvot tai että jotkut asiat, mihin me ollaan uskottu etukäteen, jotkut suunnitelmat, joita me ollaan tehty, niin ne ei ole, on realistisia. Ja ne on, ne on kurjia juttuja, mutta tietyllä tavalla ää, jopa vääjäämättömiä, koska silloin kun ihmiset on hyvin voimakastahtoisia ja välittää siitä, mitä ne tekee, niin, niin tota, joustavaraa ei ole loputtomasti. Ei, ei kuulukaan olla. Ei kuulu ohjaajilla eikä kuulu tuottajilla olla, olla niin kuin loputtomasti joustoon. Enkä mä niistä nyt niin kuin, viitsi sen laajemmin sanoa, paitsi yksi, jota me ollaan niin kuin, uh, hy hyvässä yhteisymmärryksessä niin kuin, uh, edelleen hyvän ystävän ja yhteistyökumppanin niin Dome Karukosken kanssa puhuttu, niin kyllä Tommo Finland oli vaikea projekti. Se oli, se oli hanke, jossa, jossa tota, vähän useammallakin osastolla, ei, ei pelkästään ohjaa, ei pelkästään tuottaja, niin, niin tota, käytiin liian isoilla kierroksilla, haaveiltiin liikaa, puristettiin mailaa, pelättiin virheitä niin paljon, että niitä tehtiin enemmän ja, ja tota, jouduttiin, jouduttiin, paineisiin. Ja kyllähän se elokuva on meille edelleen niin kuin iloinen ylpeyden aihe, mutta se olisi voinut olla vielä enemmän, jos me oltaisiin oltu vielä parempia. Se, se me ollaan kaikki sanottu. sanottu ääneen, että, että, siinä, siinä mun yritys olla sekä tuottajana että Käsikirjoittajana esimerkiksi ei onnistunut. Käsikirjoittaja olisi tarvinnut työ, työrauhaa, ja tuottajana olisi pitänyt olla kärsivällisempi, ja se olisi pitänyt kuvata myöhemmin, ja monenlaisia virheitä tehtiin siinä. Virheistä oppii melkein enemmän kuin onnistumisista, sanoisin. Näin se, näinhän se mm, menee, mm. niin elokuvassa kuin sitten elämässä, elämässä kuitenkin. Kyllä. No mitä sitten nyt kaikille sinne tota, niin tuottajien alueille, käsikirjoittajienkin alueille Aleksi Bardilla terveisiä, että ensin tuottajan näkökulmasta joko kotimainen tai ulkomaalainen elokuva, mutta yksi elokuva, mikä pitäisi jokaisen tuottajan katsoa tai semmoiseksi haluavan, ja sitten myös yksi elokuva, jonka jokainen käsikirjoittajaksi haluava tulisi katsoa ja miksi. Mä en näe, että, että on olemassa mitään. Kun ei ole olemassa yhtä reittiä, niin ei ole myöskään yhtä elokuvaa. Mä oon sitä mieltä, että tuottajien ja käsikirjoittajien kannattaa katsoa paljon elokuvia ja miettiä, mistä ne on tehty ja myöskin ottaa selvää, mitä niiden takana on. On hirveän vapauttavaa huomata myöskin sattumavaraisuus, joka käy ilmi isojen Hollywood-tuotantojen prosesseista, että asiat eivät menneet välttämättä niin kuin on, on suunniteltu. Mm. Mulla on houkutus sanoa sellaisia elokuvia kuin vaikka Altmanin The Player, joka käsittelee elokuvaiheiden myymistä. En, on, en tiedä uskaltaako sitä suositella, kun mä en ole nähnyt sitä 20 vuoteen nyt. Ja entä jos siinä onkin jotain materiaalia, joka nykyään... Öö, nykyään näyttäytyy tunkkasena. Mä, mä sanoisin, että se on niin aika todennäköistäkin, että siinä voi olla sellaista. Mutta anyway, niin kuin musta se on ihan hauska, hauska tota, ää, matka käsikirjoittamisen ja, ja niin kuin tuottamisen, niin kuin tarinoiden ostamisen ja myymisen, myymisen maailmaan. Mutta en haluaisi sanoa mitään, mitään niin kuin yhtä juttua. Niin kuin ei ole olemassa yhtä reittiäkään. Monet tuottajistahan tulee, kaupallisen koulutuksen kautta, ekonomeja. Jotkut tulee elokuvien niin kuin käytännön tuottamistyön kautta koordinaattorista, kakkosapulaisohjaajaksi, ykkösapulaisohjaajaksi, niin tuotantopäälliköksi ja linjatuottajaksi ja siitä tuottajaksi. Ne on kaikki ihan hyviä reittejä. reittejä ruveta tuottamaan juttuja. Samoin kaikki elokuvat on on hyvin, mutta aika paljon kannattaisi katsoa ja touhuta mukana jutuissa ja hankkia kokemusta, että se odottaminen on aika huono strategia. Mikäs on sitten Aleksi ensimmäinen elokuva, minkä on nähnyt elokuvateatterissa? En ole ihan varma, kumpi se oli. Oliko se venäläinen lasten elokuva suunnattoman surullinen nimeltään Bim Mustakorva. Se on yksi varhaisimpia ja sitten toinen vaihtoehto on Risto Jarvan Jäniksen vuosi, joka onkin todella hieno elokuva. Jompi kumpi näistä veikkaisi. Joo. No. Sitten mennäänkin osio viisi pahaa. Mä en tiedä, mistä tää on tullut, tää viisi pahaa, kun ne ei nyt ole mitään hirveä pahoja, mutta tota, eli tämmönen elokuva, mikä on guilty pleasure sulle. Mm. No, mä voisin sanoa Tarantinon elokuvat, esimerkiksi erityisesti Inglorious Bastards. Ja e eihän siinä ole mitään noloa tietenkään, että et pitää Tarantinosta, kun hän on arvostettu ohjaaja. Mutta mulle henkilökohtaisesti siinä on noloa, koska mun mielestä elokuvien arvomaailma on vastenmielinen. Tarantinohan tekee kostopornoa elokuvia, joissa hekumoidaan väkivaltaisella kostolla pahaa tehneille ihmisille. Ja se on muista tosi tyhmä idea. <laughs> ja musta noloa, että mä pidän siitä. Mun pit niin piti itse asiassa aikaisemmin kysyä, mä unohdin sen, mutta nyt mä kysynkin sen, että, että kun sä tosiaan käsikirjoitat, sä tuotat, niin milloin tulee Taranttiinat, eli sä ohjaat myös elokuva? Katsotaan, riittääkö tämä elämä siihen. Kyllähän mä oon siis kaikenlaista pienempää, muutamia tv sarjan jaksoja ja musavideoita ja sellaista on ohjannut. Öö, toki mua kiinnostaa, ja sitten toisaalta Mä oon 50-vuotias, kuolema kolkuttelee porteilla ja mukavuuden halu lisääntyy koko ajan, niin, niin tota, saa nähdä viittiä, kun ruveta Se on kova ammatti, nimittäin elokuvaohjaaminen on sivusta seurannut. Ne on joskus kauhean jotenkin väsyneen ja stressaantuneen olosiaan. <coughs> Okei. Okay. No mikä sitten, tota, kaikki tekee virheitä, niin kuin puhuttiin jo aikaisemmin, niin mikä on tämmöinen pahin moga, mikä sulla on jäänyt mieleen elokuvan teos? Oho, niin kuin, niin kuin pahimmat sata ensimmäistä. <coughs> Mä en tiedä mikä olisi niin kuin... Mä tulee mieleen. Ää, tilanteita, joissa asioita ei ole puhuttu etukäteen selvästi. mutta tulee mieleen jotain tosi kurjia sotkuja, jotka olisi ehkä voitu välttää mutta tämähän on tämmöinen leppoisa, mukava keskusteluohjelma, niin ehkä me ei nyt ruveta niitä muistelemaan siellä. <tos> niin, tuossa on ollut aikaisemmin, aikaisemmin, ollut vaikka tota, täällä puhuttiin jostain, että Game of Thronesissa on niitä tai tota kahvikuppeita tai jotain mm. muuta, niin semmoinen ihan kevyt, ei, ei tarvi lähteä ihan hakemaan. Niin, <coughs> niin, mä luulen, luulen, kanssa, että toi on se osasto, jota, <coughs> jota, jota, tota, jota niin kuin, Kannattaisi miettiä. No, ensimmäistä elokuvaa tuottaessa, niin öö, mä en tiennyt, että on, on erikseen öö, musiikissa on, on tota masteroikeudet ja sitten noiden tota, säveltäjien sanottajien sovittajien oikeudet. Ja siinä on tosi paljon musiikkia, on hyvin elokuvassa, joten... joten tota, se, että, että näitä oikeuslajeja on kaksi, niin maksoi muistaakseni 35 000 euroa. Että, että se oli semmoinen, sitä Riina Hyytiän kanssa, jonka kanssa yhdessä teemme, tuotimme elokuvaa ja yhdessä teemme tämän virheen, niin yhdessä me totesimme myöskin, että, että, tota, että nämä on, niin kuin, tämä on aika kallis tämä musiikin <coughs> oikeuslajeja koskeva kurssi, mutta, mutta tota, No kyllä. Nii, eli teostot Joo. ja grameksit. Just näin. Just näin. No. Okay. Haluatko kysyä noin kolme vikaa ei äijä, ei no, suuni? No, no tota, jes, otetaan sitten. Sä oot Jussi Gaalassa kolme kertaa käynyt pokkaamassa, ja, mutta nyt sitten seuraavaksi, kun tuut sama meidän kansainvälisen markkinatehtävä leffa, ollaan kaikki puhumassa Oscar Gaalassa, niin miten sä siellä Oscar Gaalassa sitten, ketä sä kiittäisit? Mm, tietysti mieli kiittää itseään. Tuottajalla on modernin esimiehen äö, taakka, eli, eli tuottajahan kuuluu aina kiittää ensisijaisesti ohjaajaa, ja näyttelijöitä. Ja sitten jos asiat menee pieleen, niin tuottajan täytyy nostaa käsi pystyyn ja sanoa, että joo, sori, että, että minä mokasin ja me mokattiin, että olisi pitänyt paremmin pystyä näin, mutta olisi mahtavaa mennä jonnekin, että olisi niin takki auki, että haluan kiittää itseäni siitä, että keksin tämän vitun mahtava idea ja hoidin sen näin maaliin, että, että, että hyvä minä. Suomeksi vielä. Ja noilla Suomeksi tonne. vielä, <laughs> joo. Mutta, <laughs> mutta se on aika, aika hieno veto siinä tapauksessa, että mä olisin nimenomaan ollut vain jeesaamassa teidän projektia. <laughs> <laughs> ja, menisin sitten Oskar Kaalaan kiittämään <laughs> itseäni. Po, pois meidät Kiitos. <laughs> no <laughs> no, no sitten, tota niin, niin, missä elokuvassa tai mitä elokuvaa olisit halunnut itse olla tekemässä? Missä elokuvassa olisit halunnut, hittolainen, mä halunnut olla ton, ton tuottajan paikalla tai ton käsikirjoittajan paikalla, semmoinen niin kuin, ei, ei kateellisena, mutta kuitenkin, että olisi, että oli hyvä, hyvä, hyvä juttu, että ton, ton mä halunnut tehdä. Mm, y yksi kohta on, jossa mä, tai on, on todella paljon asioita, joita mä äh, ihailen muissa, tekijöissä Suomessa, mutta yksi aivan erityinen seikka on on tota It's Alive Filmsin tuottaja Jani Pösö ja ohjaaja Teemu Nikki ja he yhdessä myöskin käsikirjoittaa, niin he on pystyneet saamaan aikaan niinku omituisia omansa näköisiä elokuvia ja myös aika hyvän TV-sarjan Mr. Eight ja Mä en itse ole niinkään omalta maaltani, sanoisiko nyt niinku sosiaalisen realismin suurin fani, mutta silti mä oon tehnyt sitä tosi paljon. Ja, ja niinku, just niin kuin Nikki ja Pöse on revitelleet ja rikkoneet rajoja ja rikkoneet realismin käsitystä tosi hienoilla tavoilla. Ja siinä sen tyyppisessä olisin mielelläni mukana ja sen tyyppisiltä tekijöiltä mielelläni oppisin lisää, että voisi tehdä hullumpia juttuja. Ihan loistavaa. Nyt tulee viimeinen kysymys tässä jaksossa. Ja tota, tähän sitten varmaan tulee joku tämmöinen rumpeen pärinä, mutta mikä susta olisi tullut, jos et olisi elokuva-alalla? Mähän olin jo toimittaja silloin, kun pääsin elokuvalla, että mä olisin ehkä jatkanut toimittajana ja ehkä mä olisin ruvennut kirjoittelemaan kitkerästi kotimaisen elokuvan alennustilasta. Mutta varmaankin äh, mielenkiintoisempaa on puhua siitä kutsumuksesta, joka mulla kilpaili kirjoittamisen kanssa äh, jossain määrin vielä, vielä niin kuin lukiolaisenakin. Ja tätä ette arvaisi, mutta se oli tietokoneohjelmointi. Okei. Okay. Eli tota, mä, olin, mä, olin, hyvin, hyvin tota aktiivinen, ää, aktiivinen piireissä ja olin, olin, myös mukana ensimmäisissä verkkoyhteisöissä niin internetin esiaikana niin, kuin niin sanotussa BBS-maailmassa. Ja, ja tota, olin siinä 16, 17, 18-vuotiaana niin kohtuullisen pätevä silloisten tietokoneohjelmointi kielien käytössä ja siitä olisi voinut tulla mulle työura ja mitä, mitäs, minkälaista se elämä sitten olisi ollut niin sitä en tiedä mulla on ollut tarkoitus monta kertaa palata siihen mä oon esimerkiksi vähän opetellut tota, niin kuin noiden iPhone-ohjelmien tekemistä siinä Applen omassa suojatussa ympäristössä musta olisi jotenkin niin kuin arvokasta pystyä tekemään toimivaa tietokone koodia vielä, vielä, nykypäivänä. Mutta niin, niin, ei nyt toistaiseksi käynyt. Katotaan, katsotaan, miten käy sen ohjaamisen suhteen ja, ja tota, tuleeko vielä, vielä, jotain joskus koodattuakin. No niin. Hei, oikein paljon kiitoksia. Tämä on ollut vilpittömästi pakko sanoa. Tämä on ollut ihan mieletön jakso. Mä tiedän sen jo nyt. Kyllä, ehdottomasti. Ja meidän tota, ohjaaja Kysymys vielä painetaan mm -hmm. tuolta ennen kuin ruvetaan lopullisesti kiittelemään. Niin tota, K. Reinikainen, paha tulee. Tuolta tuli tuota, tuota, kysymys, että et tosiaan elokuva kehittyy tosi nopeasti. Sean on point, elokuvan iPhoneilla. En ole muistaakseni Hollywood-elokuvia tehty. Puhuit, tuossa, mainitsit itse kännyköistä, että haluaisit semmoisen joskus tehdä. Kehitys kehittyy, Eskossa, niin Mitä sinä uskot, että tulevaisuudessa tuleville elokuvan tekijöille, onko siellä jotain tällaista, millä he voisi ponnistaa? Luoko tämä teknologia, mainitsit itsekin, että olet koodannut aikaisemmin ja olet sinänsä siinä harjanteella, niin näetkö jotain tällaista, millä uudet elokuvatekijät voisivat haastaa ää, nykyiset instanssit ja tulla alalle? Se mahdollisuus on aina olemassa ja se on itse asiassa jopa jatkuva prosessi, että tulee uusia, jotka haastavat. Ja elokuvateollisuus tarvitsee uusia, koska vanhat niin kuolee ensin henkisesti ja sitten fyysisesti ja, ja, ja tarvitaan niin kuin lisää materiaalia. Mutta mä katsoisin ehkä ennemminkin sitä, että mikä on niin nykypäivänä mahdollista. Ja ne iPhoneit on mahdollisia. Siihen täytyy vain keksiä estetiikkaa, joka sopii siihen. Ja se on vaikeaa. Suurin osa sanon näin tylysti, että suurin osa ikään kuin ei virallisia kanavia ja rahoitettuja elokuvia tekevistä ihmisistä, niin, niin yrittää saada ne näyttämään siltä, kun ne olisi rahoitettu virallisia kanavia pitkin, eikä uskalla luoda jotain omaa kuva- ja muotokieltä. Ja se mahdollisuus on aina se, se, on itse asiassa kaikkein tärkein vaatimus uudelle tekijälle, että jos olet kerran uusi, niin mitä uutta tuot? Ei riitä, että, että näytät, että miten niin kuin hyvin osaat apinoida niin kuin aikaisemmin tehtyjen juttujen henkeä tai, tai niin kuin seurailla toisia ohjaajia. Mutta sitten on yksi aivan erityinen seikka, jonka, jonka näin tässä ä, intiimissä ä, ilmapiirissä kerran, että mikä, mikä mun mielestä on iso mahdollisuus, joka on vielä hyödyntämättä, ja se on VR. Ja kun puhutaan virtuaalitodellisuudesta, niin ihmistä ajattelee yleensä valtavia erikoistehoste -pläjäyksiä, jotka on tietenkin niinku kalliimpi tehdä kuin tavallinen elokuva. Mutta entäpä sitten jutut, joihin tarvitaan vaan se kamera, ja todellisuus siinä ympärillä on riittävän kiinnostava. VR-kamerathan maksaa niin kuin halvimmillaan 200 euroa. Laita tikun pystyy johonkin ja maailma siihen ympärille. Mä nimittäin uskon, että siinä on, siinä on löydettävissä oleva ää, u uuden tarinankerronnan muoto. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos paljon Aleksi. Pääsit meidän vieraaksi tänne näin ja ei Kyllä. muuta kuin mukavaa viikonjatkoa. Kiitos että pyysitte, oli mukava jutella. Kiitos. Mikrofonit tarjoaa mikrofonikauppa.fi